Kaktus Flats. Okei, tää on aivan samanlainen. Tää on villilänsiteemainen. Siis niinku, täällä on taas tämmönen kaivostosa ja täällä on jotain tommosia mini, keltaisia minioneja. Ok. Mini Dragon Swooper. Joka teki 69 damagea. Ouch. Se tiputti keltaisen portaalla saaviin ja bonesseja. Yes, bonesseja, paitsi että haluaisin skaleja. Tää on taas kaivos. Haluatko mennä sinne? Jaa. Tulee Allu, mennään. Mä haluun kaivaa näitä. Mitä ne on? Kopa. Kopaura. Ihme egyptimusiikki. Jep. Mut saasko kaktukset ja satuta yhtään, että pää pomppis? Toing, toing! No, mitä opimme tästä meistä? Kaktukset eivät satu. Mä menen tonne. Tässä on tota liilaa sulle. Mitä? Oi, mikä tuossa on? Tää on tonne... Kilpikonna. Mikä tekee tolleen? Mä sen takia mä luulen, että se on joku oreen kasa. Mitä se tekee? Kun mä ekan kerran näin sen. Toi, sit menet silleen, että oreja! Mikä toi on se kiiltää? Ai se osaa mennä ylämäkeen. Ai saakeli. Ah, mulla on minioni mun perseessä, mikä tekee 70 damagea. Switch target! Switch the target! No niin, kiitos. Nyt mä vaan huiden tässä. No niin, kuolihan ne molemmat. Mennään. Tää puinen miekka hajoaa pian. Ahaa. Raiteita pitkin. Ai sitten, mitä noi jo? Ah, joku tommonen sarkehteleva. Pikku silmä. Bomb! Jos on tommonen, mikä räjähtää. Ei. Pikku luuranko! Pieni luuranko, mikä vaan juoksenteli. Uitaa! Jep. Mä oon hyvä taistelutte aloittaja, kun mä voin kaukaa. Minkä sä ootka... Ranged. Täällä on loot, tää oli lootirungea, niin. Jei. Skaleja! 4 skaleja! Jee! Skaleja! Joo, sieltä tuli skaleja sulle. Jee, mitä sä tarvit sun? Mä tarvin niitä semmosia... Niitä pusseja, missä olisi jotain magic-jauhoa. Ahaa, niistä emeraldeja. Mä tarvin just niitä emeraldeja, jos mä haluan craftata sitä emerald powderia. Joo. How the fuck are we gonna get up here? Ei kun mä tiedä! Oh, käy se noinkin. Oh shit, täällä jotain tuliheppui! Koi yö. Yö. Niin, on nyt tuliversioit. Sano nyt, että tuli tekee vitusta magia, kyllä ihan varmasti tekee. Se on yömonsteri, totta kai se tekee vitusta magia. Löikö sä just sen ammuksen sivulle? En mä tiedä. Ai perkele! No mitäs se teki? En tiedä, mut menee heltit 1,5. Mulla alkaa mennä rikki, mutta on varat. Onks toi yksi sydän kenties niinku 100? Ei. 20. Mulla ei oo mitään syötävää. Meidän pitää lähteä kotiin täältä. Niin pitää. Mennään kotiin. I will not die! Mä vaan right klikkaan, niin siihen loppuu tappelu. Mulla toimii se ihan... Hää? Tää on unohtanut. Toi hyppäs alas täältä. Yes. Mitä warping to Emerald Fields? Niin mä pistin, että mä haluan mennä kotiin. Joo, mä kato, mennään samaa. Eiku, miksi sä sano mullekin? Eiku joo, mä seuraan sua. Me ollaan kato ryhmäläisiin, mennään samaa.
Oma koti. Toivottavasti nyt oli meidän koti. Kolmonen. On se tossa. Tossa. Mulla oli meidän kadonnut se merkki, kun se unohti me kaikki asetukset silloin, kun tää kadu. Ja sitten kun musiikki oli mennyt takas kovaa ja se oli ikkunas ja... Sinä. Mä sain level upin, mä oon kutonen. Jeeeeei! Yes! Mun mielestä tappelumekaniikka on kyllä ihan kivaa. Se on kiva. Se tappelumekaniikka, vaikka siinä on vähän parantamista, mutta silti se on... Tuossa hahmo automaattisesti niinku tähtää, sieltä saat niinku... Jos olisi vielä skillejä auki, niin olisi paljon jännempää. Sä saa just väistää ja... Se on vissiin 30 on täyslevunen. Joo. Joo, mun staffi... Se on ainakin viimeinen, milloin saa... Noin. Viimeiset skillsit. Toads of Nature! Mä pystyn tekemään tämmöset aikasauvan, niin. Hetkonen, mutta mun piti pistää tähän nää kauheet kalteriovet. Voi hemmetti, tää ovet on isot. Okei, okay, mun pitää kaivaa vähän. Nää ovet on niin isot, mutta mä haluun pistää ne meidän taloon. Mikäs kamera sensitivity on ihan alhaalla? Mitä vittu se olisi, jos se olisi niinku täysiä? Koita! En mä pystykään, jos pääsen peliin kerran. No, mutta ei toi Valteriovi mahdu tähän meidän taloon. Ei se vaan mene. Mikä? Valteriovi? Kalteriovi! Valteriovi. Just näin. Pauliovien kaveri. Valteriovi. Mihin mä pistän nää ovet? Minä tiedän keskellä sitä pihaa. En. Sä kyllä vois pistää siihen. Vittu paska päälle! Haluan pelata sua, kun sä oot niin hyvää. Vittu paska peli, mä haluan pelata sua. Niin. Siis siinä mielessä paska, että kun se bugaa tolleen. Hemmetti, miksi se siemeni voi pännät? Niin. Siemeni voi pännä. En tahdo vittu siemeniä! Pännet. Yes! Mä sain hienon bugin tehtyä. Mä sain... En se toimi. Tosta ovesta tulee ikkuna läpi. Yes, hyvä. Noin. Harmi, että mä en pääse sinne katsomaan sitä. Mä pistin nyt skaleeseja tonne ihmeen. Jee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 e
Ja mä en saa mitään. Koska mä oon makea ja mä olen niin bitch, että mä vaadin jotain hienoja puruja ja semmosia, eikä mikään joku kivi, mikä sulla on. Ei mulla on kivi. Mä suunnilleen silleen, että kivi! Tässä on hyvä armor. Ja sitten taas toimeen mä oon silleen, tämmönen 5/5, mikä toi on? Verdant Emerald pussissa. Te pitää olla siellä pussissa, sitä ei voi olla muuten. Niin. Pakko olla pussissa!